Tervetuloa Vanhinnaisen viisaus-podcastin pariin. Tällä kertaa mulla on vieraana upea, karismaattinen nainen, joka ei juuri esittelyjä kaipaa. Näyttelijä Satu Silvo. Ihanaa, kun tulit mun kanssa keskustelemaan. Kiitos Kaija, kiitos kovasti Kiitos. kutsusta. Puhutaan aiheesta ja aiheen vierestäkin ehkä vähän, eli puhutaan tietenkin tästä vanhenemisesta, mutta puhutaan myös paljon oikeastaan iättömyydestä. Mm. Niin katsotaan, minkälaista asiaa syntyy. Meillä oli itse asiassa ihan hauska episodi tässä juuri ennen kuin aloitettiin, eli tavallaan vähän vanhenemiseen liittyen, että minkälaisia kaikkia pikku oikosulkuja saattaa tulla, että ajantaju mennä ja kello onkin vähän väärässä ajassa ja niin edelleen, että tämmöisiä Joo. pieniä muistihäiriöitä saattaa. Kellot on eri ajassa ja mieli on toisessa ajassa ja tulee. On paljon, kuormittuminenhan on niin kuin sellainen, että tuossa just aivotutkija Matti Vaskelaista tein metodputkistokoulutus on koulutuksessa, niin meillä on sitä aivotutkijan niin kuin kuuluu siihen koulutukseen, niin hän sanoo, että hän mieluummin käyttää sanaa kuormittuminen kuin stressi, kun se on vaan on niin stressaavaa. Että se on kauhean kiinnostavaa, että mikä meitä kuormittaa. Ja sitten just nyt kun sanoit niin mietin, että miten nuorena, kun oli monta rautaa tulessa paljon enemmän kuin nyt, niin samalla tavalla, että se ominaisuus myöskin, että sitten se mieli on niin kuin monessa paikassa, rupeaa unohtelemaan asioita. Ja kiinnostavaa oli myöskin siitä, että kaivotutkija puhui siitä, että kun lasi täyttyy ja lasi tulee pursua yli, jolloin kuormittuminen on niin kuin laajaa, niin silloin se myös vähentää sen, niin kuin se tila vähenee, eli tila vähenee päässä ja miten meidän aivopuoliskot on niin kuin kehittynyt, mitä kaikkea siellä on, että missä se tila sitten niin kuin vähenee siellä. Ja se on kiinnostavaa. Ja Kyllä. onko, niin kuin, että muistan, että just tuossa, kun mulla oli se mun yritys, se Silvoplay, mulla oli 23 vuotta se kasvisravintola, ja sitten tuli nämä korona-ajat, ja se oli semmoista niin kuin flow-aikaa, niin kuin nyt tästä pitää selvitä, niin tosi paljon niitä kuormittavia tekijöitä, vaikka se on niin kuin, että nyt ollaan niin kuin, että se on niin kuin mahtavaa, nyt me vaan niin kuin selvitään ja me Mm. keksitään ja me kehitetään asioita ja tehdään yhdessä ja me ei anneta periksi, niin Mm. sekin on tosi kuormittavaa, vaikka se olisi positiivista. Just se, liika on aina liikaa. Ja sitten tavallaan Mm. se, että me kuitenkin niin kuin tiedostamattamme niin kuin se meidän keho koko ajan, niin kuin, sillä on tavallaan se informaatio, missä mennään, mutta Joo. me ei huomata eikä kuulla sitä, koska me ollaan siellä päässä. Ja koko ajan Mm. yritetään mielellä ratkoa asioita ja siellä tulee se, että tämäkin vielä pitää ja tämäkin hoidetaan ja tämä ja tämä ja tämä. Me ollaan tehokkaita ja suoritetaan, mutta se, että sitten jossain kohtaa se mitta tulee tavallaan täyteen ja sitten keho alkaa oireilla myöskin siitä. Mm. Että Että mm, ennakoida sitä. Mutta se, niin, että tuossa kun puhuttiin siitä, että onko se ikäkysymys vai onko se kuormituskysymys. se on Että kuormituskysymys, niin, niin. puhutaan iättömyydestä. Ja sitten mä niin kuin heti mullahan silloin, kun sä kysyit mua tähän ohjelmaan, niin kun puhuit siitä vanhenemisesta, niin sanoit sä sitä niin se heti vähän kalskahtaa niin kuin korvaan sillä lailla, että onko Mm. tämä nyt leimaavaa, että, Niin, miten helposti tulee niin kuin leimaavia asioita. Nyt tässä on, niin kuin, että vanheneminen sanassa on helposti semmoinen leima, joka kyllä. on sitten ehkä sieltä jo peruja meidän isovanhemmilta ja mitä me kuljetetaan mukana, että joku on vanha. Ja Mm. se, että vanheneminen on ihana asia, mutta olisiko se sitä ikääntymistä, kun puhuttiin, että stressi on kuormittumista. Että jos käytetään vähän erilaisia sanoja, että iän myötä tulee asioita, että se on Mm. ikääntymistä. Mm. Mä niin kuin huomaan ainakin, että jos kaikki on siellä pään sisällä, että
että ihminen tarvitsee, että liike on lääke. Sitä ei ole turhaa puhuttu sitä, että liike on lääke. Ja Marja Putkisto puhuu siitä, että pään terveys on meidän niin kuin pään ihan täällä alueella. Että me hoidetaan niin kuin kaikkia niskan pituus, siellä on pään terveys. Että Mm, meidän pitää niin kuin tässä iässä jo tehdä asioita, että se meidän niskan pituus, että mitä me palautetaan. Et kyllä. suositaanko vaan nyt, kun me ollaan tällaisia vanhoja, nyt me mennään kohti maata, kun sitten lopulta mennään maan sisään, jos se ei niin kuin koko elävänä, kokonaisena, niin tuhkana, niin onko asioita, mitä me voidaan palauttaa ikääntymisen myötä? Mm, Et kun mm, tuleekin tilaa, ja mihin tulee tilaa? Tuleeko, että kun se työn mm. määrä vähenee, jota ihmiset kauheasti saattaa pelätä tai niin kuin olla ahdistuneita siihen ennakkoon, että nyt sitten kun jää eläkkeelle, mitä mä sitten teen. Mutta sittenhän tulee tilaa. Ja Useinhan sitten on uusia. hirveän kiireisiä vanhuksia, Niin, niin ja uutta ikääntyneitä ihmisiä, sisältöä ja eläkeläisiä. niin, kyllä. Mä ihan tietoisesti olen valinnut käyttää sitä vanheneva ja vanhenemissanaa, koska mua niin kuin vähän tässä ajassa ehkä ärsyttää se, että puhutaan niin paljon kiertoilmaisuin. Ja se on vähän provosoivaakin ehkä tietyllä Hmm. lailla ihan tarkoituksella, mutta Joo, sehän on aina niin kuin mä sanoin, että sanat on sanoja. Ja se, että mikä sisältö me sitten annetaan sille sanalle, niin se on ratkaisee. Ja sama sana voi tarkoittaa toiselle ihmiselle ihan eri asiaa kuin toiselle, riippuen joo, siitä, että minkälainen se ö, asenne siihen asiaan on tai minkä niin kuin tavallaan määritteen on antanut sille asialle. niin. Mutta se, että ehkä tämäkin on rakkaalla lapsella on monta nimeä, Mutta että se, mitä sä sanoit, että sanat on vain sanoja ja sitten toisaalta kumosit sen saman tien, että se riippuu minkälaisen sisällön antaa, niin mm, kyllähän sanojen merkitys on tosi iso. Et on. me esimerkiksi tuossa taas, kun kerran nyt opiskelen sitä metodputkistoa, ja Maria on 40 vuotta kehittänyt metodia, suomalaista metodia, niin hän puhuu tosi paljon siitä sanottamisesta. Koska Mm, myöskin se, että aikuinen ihminen, ei edes vielä vanha ihminen, ei opi matkimalla, mm, vaan se oppii nimenomaan sen sanottamisen ja tuntemisen kautta. Että kyllä, tunnistaa ja tuntea. Ja kun siellä kyllä. sanotetaan, että jos sä niin kun, että mä liikutan mun niin kun, vaikka tätä platysmaa iholihasta mä liikutan. Mä en niin menekään lihastasolle, vaan mä liikutan sitä kevyesti, sivelen sitä. Tai mä kohotan. Tai niin kuin käyttää niitä sanoja. Että se ei ole vaan käsi ylös. Että mitä Niin, sitten? Että se on epämääräistä. kyllä. Et se on ehkä just sitä tilaa, että kuinka paljon me ruvetaan antaa tilaa niille sanoille, jotka sanottaa sitä meidän tekemistä. Joo, Ja joo. mahdollistaa sitä tilaa ja mahdollistaa sitä aikaa ja mahdollistaa sitä keskittymistä. Ja sitten Mm. niin kuin minkälaisessa muodossa se tulee, se tieto ja taito itselle tässä iässä. Niin. Kun esimerkiksi mulla ainakin, niin se johtuu jo siitä, että kun siellä on niin kuin siellä menneisyydessä 25 vuoden takana on niin kuin onnettomuus, niin mulla on niin paljon kipuja kehossa, niin en mä voi enää mennä sinne kuntosalille tekemään niin kuin, Mm. vaan nyt mun pitää sanottaa ja tehdä asioita eri tavalla. Just Ja näin. silti mä teen paljon ehkä enemmän kuin Niin, se, ja että tekee niin kuin enemmän itseään kuunnellen ja kehoaan kuunnellen ja lempeämmin. Ja sittenhän me tullaan tavallaan siihen läsnäoloon, että me ollaan tosi läsnä siinä ja tunnistetaan, että mitä siellä meidän kehossa tapahtuu ja mitä se meidän keho tarvii tällä hetkellä, tai ylipäätään, mitä minä tarvitsen eri tasoilla. mm, Ja se on itse on ollut siitä onnekas, että on ollut hyvin terveenä, että vasta tuossa muutama vuosi sitten, kun kaaduin luistimilla niin pahasti, että molemmat kädet jouduttiin leikkaa samaan aikaan, niin joutui kädettömäksi olemaan ja joutui pyytämään apua, mikä oli mm, itse suorittavalle ihmiselle vallan hankalaa ja niin edelleen. Mutta tavallaan huomasin, niin kun, nyt kun ajattelee sitä, niin sen jälkeen, paitsi että se oli tietysti valtava raju pysähdys, niin kuin sulla on ollut vielä hurjempi silloin aikanaan, mutta tavallaan se, että
niin kuin tavallaan oikeasti, että tulee enemmän niin kuin kehoon. Ja Mm, just sieltä, että pudottaa itsensä sen mielen sieltä sille kehon tasolle ja tavallaan sille kokemukselliselle tasolle, että mielellä me tiedetään paljon asioita ja me voidaan lukea itsemme viisaaksi, mutta ollaanko me sitten oikeasti tai niin kuin viisaita ennen kuin me niin kuin integroidaan se tieto niin, että me eletään sitä todeksi ja me tunnetaan se ja tiedätkö? kyllä. Ja siinähän se, mitä puhuit aikaisemmin siitä läsnäolevuudesta, että sehän oli oikein kovakin koulu, tai ihana koulu, voisi sanoa näin jälkikäteen, että sitten kun se mun rakas Silvoplay-ravintola meni konkurssiin tämän koronan myötä, me ei saatu niitä tukia, jotka johtui taas siitä, että me rakennettiin samaan aikaan, kun ne oli niitä vertailukuukausia, vaan niin kuin mistä se johtui, enemmän kuin siitä, että me ei oltaisi yritetty tarpeeksi tai meillä olisi ollut asiat jotenkin sekaisin, vaan että ihmiset yksinkertaisesti ei tullut ja sitten kun me oltiin rakentaa se 3 kertaa niin kuin alusta, että aina vuokranantaja sanoi, että go away, niin siinä kohtaa, kun tuli se uupuminen ja hyväksy sen uupumisen tunteen, että ei, että nyt mä en jaksa yhtään, että kaikki se osaaminen, mikä minussa on, ja nyt pitäisi alkaa tekemään sen kanssa niin kuin töitä, Mm. niin siinä kohtaa niin kuin tippuu ne hanskat, että vielä mä pystyin näyttämöllä tekemään yhtä esitystä, mutta kun mä yritin katsoa sinne eteenpäin, niin siellä ei ollut niin kuin mitään. Ja sitten hyväksyy sen uupumisen tunteen. Ja sieltä mä lähdin kerimään sitä läsnäolevuutta, koska siinä uupumisessa on niin paljon sitä semmoista väsymystä. Onneksi oli kevät, kun niin kuin se tapahtui se semmoinen tippuminen siinä toukokuun vaihteessa, niin kun se tapahtui se semmoinen, että nyt ei vaan enää pysty ja sain sitten sairaslomaa, että luojan kiitos olin sitten hoitanut niin kuin maksut sillä lailla, koska sitten yrittäjä on aika tyhjällä pohjalla, että elää jotenkin siinä sen Mm. ajan, kun on sillä sairaslomalla ja toipumassa. Niin muistan sitä ystävä, joka oli sitten oman miehensä sairauden myötä myös uupunut ja sanoi, että siinä vaiheessa alkaa se toipuminen, kun, Mm. kun huomaa, että on väsynyt eikä Mm. jaksa. Ja myöntää sen. Että kun mä istuin tuolla puutarhassa, oli sitä lisäämässä siihen, että kun oli kevät, niin oli ihana olla puutarhassa, mutta kun nukuttiin ja oikeasti ihan niin kuin tuntuu, että väsyttää niin paljon, että nukuttaa. Ja sitten mä ajattelin, että en mä jaksa nukkua, mä jaksa niin kuin, että miten täältä. Niin sitten niin kuin se just se, että meillä on niin paljon sitä kokemusta, että mikäs mua kiinnostaa. Ja Mm. kun se puutarha on aina jotenkin ihanaa, kun se on niin kuin luovaa ajattelua ja sitten siinä on myös sitä ihan vaan sitä käytännön tekemistä, niin mä laitoin jakkaran, sitten mulla oli jätesäkki, sitten mä olin kerännyt niitä kaiken maailman talven törröttejä ja kuivia oksia ja mä niin pistin itteni siihen, mä lepäsin sillä, että en mä jaksa nukkua, niin mä vaan sanoin, että leikkasin kynsisaksilla, kun mulla oli sellaiset pienet, että mä en ottanut mitään tämmöistä isoja juttuja, niin kuin tavallaan Niin. sitä, että hakenut sitä voimaa, kun siellä ei ollut sitä, kun musta on aina Mm. ollut paljon sitä, että no niin, nyt lähdetään. Niin siellä Mm. ei ollut, kun se pieni, niin kuin se, niin kuin nyt minä vaan saksin näitä ja itse Mm. asiassa vielä vähän pienempää sitten se on kauhean kiva, kun siinä niin kuin semmoista, siinä, että on pientä, niin siitä kehitin sen, mä tutustuin bokassiin jossain messuilla. Ja sitä niin kuin fermentoi kodin jätteet, Mm. komposti. Mulla on iso komposti tuolla. Tai aina ollut siis monta kymmentä vuotta eri kompostivaiheita ja kuumakomposteri ja kaikki ne eri vaiheet siinä. Mutta se kiinnosti tuommoinen niin kuin mullan tekeminen omille kukille ja sen ruuan kautta. Ja sitten siinäkin on tietysti se, että ei sinne nyt laiteta mitään maitoja ja lihapaloja ja toki voi vaikka laittaa kraavilohen nahkat, mutta sitten kaikki leikataan pieni. Ja sitten sinne tulee väliin se bokassi, aine, joka fermentoi sen. Siinä ei ole mitään hajuja. Sitten Mm. sinne tulee just tämän näköinen neste, joka on täällä omenanmehu, mutta se on oikeasti tämän näköistä, se bokassineste, joka
kasvattaa, antaa niin kuin niin kuin tekee runsastuttaa marjoja ja antaa sitä kasvua, mutta se ei ole typpeä, siinä ei ole sitä typpeä. Mm, Aivan hirveän kiinnostavaa. Tällaista mä rupesin tekemään sen uupumuksen keskelle. Eli vaihtaa suuntaa. Ja kun aivan. on se elämän kokemus meillä iän myötä, ikääntyessä, vanhentuessamme, niin Just. kaikki se kapasiteetti käyttöön, mitä kaikkea mulla on täällä. Että se oma työ, niin okei, tuu tonne mä en pysty, mutta kun mä käännän katseen, ai tuolla onkin asia, mitä mä pystyn tekemään. Ihan Että joo, mieletön. niin, tunnistat saa tällä Ihan tavalla. siis todellakin, joo. Ja sitten se, että mä koen, että ne on tosi tärkeitä ne oikeasti ne totaalisen pysähtymisen hetket. Koska se Kyllä. on myös se, että me todellakin, se pistää meidät niin kuin siihen, että se tietyllä lailla se semmoinen, että tyhjyyden tila. Ja sehän on äärettömän epämuokkavaa aluksi, koska on tottunut, niin kuin, että pitäisi täyttää se äkkiä jollakin. Joo, Mutta joo. sitten, että me pystytäänkin pitämään se, ja se tietyllä lailla on niin kuin, että joku niin kuin ikään kuin semmoinen syvältä tuleva sisäinen tieto sanoo, että nyt sun kannattaa katsoa tämä rauhassa. Ja Mm, tavallaan, että voi luottaa siihen, että se uusi suunta löytyy, mutta mm, sitä ei voi pakottaa, sitä ei voi suorittaa, sitä ei voi niin kuin, ää, niin, sitä ei voi pakotetusti tehdä, vaan sen niin kuin, että suostuu lepäämään, suostuu antautumaan sille hetkelle, niin mm. siinä on niin kuin sitä sellaista viisautta, koska mitä ainakaan itsessä tunnistan, että nuorena ei kärsimättömänä Ei ole. ollut. Ja se, että se on just sitä, niin kuin mä puhuin siinä sitten, kun mä sitä vetäytymistä tunnistin, että mulle just se, taas se sanottaminen, kun mä tein myöskin sitä marjaputkistoa ja olin siellä Marjaklubilla. Ja siellähän on nimenomaan se ei-tekemisen, non-doing. Mm, Nyt on se pause, jolloin aivot ymmärtää, että nyt mä vien ajatuksen tänne sormien väliin keskelle päätä, pidän sen muutaman sekunnin, nyt aivot tajuaa sen, mm, pysähtyy siinä. Ja niin kuin sanoit, että miten siellä pysähdyksissä on pelottavaa, nyt tämä lasi täytyy täyttää äkkiä jollakin, niin mäkin yhdistin sen tähän ei-tekemisen, että nythän se aalto vetäytyy. mm, Uusi aalto ei voi syntyä, että se vetäytyy, pysähtyy ja nyt se lähtee taas liikenteeseen. Että se pysähdyksissä on se kaikki se kilinä ja ne kivet siinä kilisee ja kuohuu se rantahiekka ja se pysähtyneisyys on siinä. Ja sitten se lähtee siihen uuteen nousuun. Ja mm, siinä kun malttaa olla siinä pysähtyneisyyden hetkessä sekoittamatta siihen kaikkeen epäonnistunutta ja murheellisia niin kuin asioita. Että tässä tämä tyhjyys on mm, tarpeettomuuden kokemus oikein niin kuin näyttäytyy pahimmillaan. Että ei olekaan siitä kysymys, vaan on mm. kysymys pysähtymisestä, että aalto voi taas nousta, että voi taas nousta sen aallon harjalle tai ainakin puoliväliin. Aallot on vähän eri kokoisia. Niin. Niin, ja sitten just että se niin kuin jotenkin sen innostuksen löytäminen sen inspiraation kautta ja sen Mm. sisäisen niin kuin impulssin kautta toimia, jolloin Joo. se myöskin tuo sitä jotenkin semmoista merkityksellisyyttä siihen ja sitä, että voi luottaa siihen, että tekee oikeita asioita just mitä pitääkin tässä hetkessä tai olla Joo. tekemättä. Mulla oli semmoinen, että silloin kun oli se uupumisen hetki ja mä niin kuin tutkailin sitä, niin mulle niin kuin sattui silloin kohtaamisia. Et tietysti tällä kun tekee julkista työtä näyttämöllä, niin usein on niin paljon siinä omassa työssä, että niitä arjen kohtaamisia on aika vähän. Niin se Mm, oli hassua, että nämäkin ihmiset oli niin kuin, että on niin velvollisuuden tuntoneen, vaikka on niin väsynyt, että sitten kun oli Esa Saarisen kirjan julkkaritilaisuus, niin sitten sinne menee muistan lähin Pekka Haaviston matkaan mukaan, niin
niin kauan hienon tehtävän sain, että lähdin sinne mukaan niin kuin siihen vaalikampanjaan. Niin kuin siitä huolimatta, niin sitten mietin, että miten nämä on nyt tämmöisiä, että miten mä nyt niin kuin tästä kaikesta ympäristöstä, mutta siinä uupumuksessa oli, että ei oikein jaksanut muuta, mutta sitten kuitenkin suoritti niitä muutamia velvollisuuksia ja sai niistä sitä innostustakin. Niin sitten mä mietin niin kuin näiden ihmisten kautta, just kun mä menin Esan kirjaa, joka kirjoittaa filosofina, hän kirjoittaa siitä ajattelusta, miten positiivinen tai hyvä ajattelisuus nyt tämä niin kuin, niin kuin hyviä tekoja, hyvää mieltä ja muuttaa ihmistä hyvään suuntaan. Ja se ihan mainio hänen 3 kirjaansa. Nyt on tullut tämä 3. vielä, mutta se oli silloin toista vuotta sitten se edellinen. Niin ajattelin, mikä siinä on, että kun se on niin läsnä hänkin ihmisen. Mm. Siellä oli Aira Samulin, jota mä sain halata viimeisen kerran. Hänen 2 viikon kuluttua hän oli menehtynyt. Hän oli Mm. ihan täysissä voimissa, tosin jotenkin tosi pienenä ja hauraana, mutta Mm. silti niin kuin rakastavana ja vahvana. Ja Mm. se Esan niin kuin jotenkin se loputon hymy, joka hänellä, kun se katsoo, niin kuin, niin kuin avaa sen, niin kuin suurentaa sitä hänen kuvan, niin siellä on se semmoinen niin kuin silkeäsilmäinen hymy. Ja mietin, että mikä näissä ihmisissä on sitä läsnä. Niin, Ja nämä on niin vahvasti läsnä. niin, Niin se on se rakkaus siihen, mitä tekee. kyllä. Arvostus sitä omaa, just sitä mieltä ja ajattelua. Niin kuin ajatellaan Airaa, että miten se tanssi oli hänelle se kaiken. Että vaikka on jo vanha ihminen, ikääntynyt ihminen, kehossa ei ole enää niitä kaikkein rajuimpia liikkeitä, mutta siellä on se koko ajan olemassa, koska se on se rakkaus sitä asiaa kohtaan. Siellä ei ole se katkeruus, että olen nyt vanha ja en pysty tekemään, vaan Mm. teen sen näin, niin kuin nyt mun keho kykenee siihen tekemään tässä iässä, Joo, näillä resursseilla, tällä kapasiteetilla, tässä kyllä. ajassa. Ja tavallaan tulee mieleen semmoinen niin kuin jotenkin se uskollisuus itselle, siihen, että on Joo, uskollinen itselle, siihen niin kuin tavallaan siihen omaan polkuun, omaan juttuun, omaan joo. elämään. Oman elämän sen arvostaminen Niin, kaikesta huolimatta. kyllä. Ja se Ja, on ehkä sitä palauttamista myöskin, että jos on mennyt vähän etäälle, että joo. just tuen vaikka jostain kivusta, että mulla itsellä kun vaikka olkapää oli, niin kuin mulla on se kiertäjä kalvojen välillä niin kuin, että miten tämä menee, niin et se ei ole vaan sitä, että okei, nyt vaan tämä on, tää on vaan niin kuin alamäkeä, vaan Mm. mistä se löytyisi, miten se löytyisi se liike. Mm. Et lähtisi tutkimaan sitä. Se ei varmaan välttämättä tule sieltä perinteisesti, miten on normaalisti, että me paljon tarvitaan sitä ikääntyneen ihmisen tietoa, kun se Kyllä. toimii se keho niin eri tavalla kuin nuori. Just, just se. Niin Joo, kuin ja itsellekin se on hämmentävä, että mitä, että siinä on vaan niin kuin ortopedi katsoo tai lääkäri tutkii sitä kirurgi, että siellä on luultavasti ja sitten se on se kiertäjäkalvo ja kun se jää sinne ja hermopinteeseen, sitten sulla on koko se käsi kipeä ja sitten se saatetaan kuminauha treeni, joka on ihan väärä. Sä huomaat, että se vaan pahentaa sitä. Niin sit tarvitaan niin kuin se koko kapasiteetti käyttöön sitä omaa kokemusta ja myös sitä tahtotilaa. Ja sitten se tulee vastaan. Se ei tule nyt välttämättä huomenna eikä tänään, mutta kun sitä kohti joo. menee. Ja Joo. tämä oli kyllä mullakin, että se Marja, mä tapasin siellä Ailan Miimessuilla, jos mä nyt itse olen mukana sitten yhtenä ohjaajana. Mä oon opiskelijaohjaaja, mutta olen mukana siellä nyt 28. päivä Okei. marraskuuta ollaan siellä, tai siinä on, mä oon sitten eka päivä pystyn olemaan, että mulla on näytöksiä niinä 2 päivänä, mutta varmaan pyörin siellä silloinkin, Joo. mutta että se oli niin kuin ratkaiseva, kun mä olin silloin edellisellä kerralla niillä messuilla. Ja mä tapasin sen Marjan, jonka mä oon tavannut jo 30 vuotta sitten, kun mä siitä onnettomuudesta, kun on niin kauan. Niin hänen niillä metodputkiston kirjan avulla treenasin itseni käveleväksi. Ja nyt sitten tavattiin vuosien jälkeen. Niin, että mä lähdin mukaan siihen Mm. Marjanille. Että kun tuntuu myöskin se, että kun sä tunnet, että tässä on nyt Mm. jotain sellaista, mitä mä tarvitsen. Että se ei tule ulkopuolelta, vaan se tulee sieltä niin kuin niin Just kuin se se kiertää. sisäinen. Niin, Kyllä. Joo. puhuttiin Ja, heti tuossa alussa. joo, ja sitten toi tietynlainen semmoinen ehkä niin kuin myöskin, mikä
että se semmoinen kokonaisuuksien näkeminen tai se että kun tulee niin kuin perspektiiviä, kun tulee niin kuin niitä, on jo mittarissa jotain, mitä katsella taaksekin päin, Mm, niin saa sitä ymmärrystä, kokonaisvaltaisempaa ymmärrystä kaikesta ja mm, tavallaan niin kuin, ja se, että se oma vastuu oikeasti, että ottaa selvää, että mikä mulle toimii, mm, koska se, että välttämättä se ei ole aina tosiaankaan se, että pilleripurkista, vaan tarvitaan mm, erilaisia juttuja ja kokeilla. Ja niin kuin itsellekin, monestihan tulee, niin kuin mullakin silloin 3 vuotta, kun nämä kädet meni, niin silloin tutkittiin vaan käsiä. Ja mm. nyt mulla on alkanut oireilla alaselkä ja jalat. Ja mä Joo, se tajusin, että se on niin kova tärähdys ollut, että sehän on pistänyt tämän koko elimistön sekaisin, mutta se ei siinä kohtaa vielä vaivannut. ei. Vaan nyt se tulee sitten, että tavallaan ikä jotenkin, tavallaan se on niin kuin, vaikka eihän ne kivut ole niin kuin kauhean mukavia ja kolotukset ja muut, mutta tietyllä lailla se, että se myöskin tietyllä lailla pitää meidät läsnä olevina. Mm. Että me Sen ollaan, kivun kautta pystyy tunnistamaan, kun painopiste muuttuu. Ja niin, paino muuttuu, niin se helpottaa sitä. Mutta toisessa suunnassa se painopiste pahentaa sitä, että se on niin kuin helpompaa sen joo, kivun kautta välillä tunnistaa. Mutta sitten, että meillähän on paljon sitten tällaisia, jotka on määritetty vaikka lääketieteessä, että tai mitä mä vähän sitä niin kuin kritisoin sitä vanhaa, että no tuossa iässä jo sitten, tai oho, mullakin kun oli se selkä, alkoi oireilemaan, onko tämä nyt sitä, että okei, täällä on luultavasti, ja sitten tämmöinen iso onnettomuus saattaa aiheuttaa, että kaikki lääkärit on vuosien varrella sanonut, että se niin kuin tavallaan edesauttaa sitä kulumia ja sitä ympäri kehoa mm, nivelissä. Ja ai tämä on nyt sitä, että tässä sitten iän myötä, että nyt tämä selkä on sitten kulunut tai kohta nämä lonkat on. Mutta jos siellä onkin jotain muuta. Ja mm, tämä oli nyt se, että kun mä lähdin siihen putkistoon ja siinä on se originaali, ihan se perusasia, että siellä onkin yhtäkkiä lonkan koukista ja on lyhentynyt. Että lihasten pitää olla pidemmät kuin luiden. Että mm, jos me ollaan koko ajan istutaan ja varotaan, että nyt me kaadutaan ja sitten sä köpöttelet siellä, niin ne lonkan koukista ne lyhenee ja lyhenee. Ja kun niiden pitäisi olla pitkät, että sä pystyt kävelemään pystyssä, että sä pystyt niin kuin katsoa horisonttiin ja pysyt paremmin pystyt. Jos sä katot näin ja mm, köpöttelet, niin sä lennät vielä niin kuin helpommin. Että mitä kyllä, se on olla vanhuksena suostunut. Tämä nyt on tätä vanhuutta, nyt tässä menee nämä nivelet. Ei mene. joo, just niin, Avataan ne. joo, Kuntosalissa ei aukene, se lyhenee entisestään ja sitten tulee muita kipuja, kun ei välttämättä aina osaa. Tietysti se on hyvä personal trainer, totta kai sitten kaikille ei ole semmoiseen varaa. mm, Niin että löytää tuommoisen niin harjoittelun muodon, ja niin vetoputkisto, kun se on suomalainen vielä, että suomalaiselle ja mm, naisen keholle. Nainen, Maria, joka on kadottanut silloin aikanaan sen, kun hänellä oli ne lapsena, ei mennyt se lonkka sinne kuoppaan, että se oli irti siellä, niin sehän aiheutti niin kuin läpi elämän mittaisen matkan, niin kuin sä sanoit äsken, että mm, kipu mm, saattaa, tai kivuttomuus, se, että ei ole mitään tuntoa, niin saattaa aiheuttaa niin kuin tosi ison prosessin. Että se mm, vaatii koko elämän mittaisen työn. Mutta kyllä mä mielellään teen sen niin kuin työn, että sitten se selkäkipu on poissa, kun mä sitä lantio liikutan, että mä 2 kertaa päivässä 20 minuuttia käyn niitä kehon ja ohjatusti tietysti se on ihanaa, kun on noita tunteja. Että kyllä mä tarvin sen. Mä tarvin niin kuin sen heimon, mä tarvin sen opettajan, jotenkin siihen, että, on se, että voi reflektoida, voi niin kuin tunnistaa asioita. Että mä oon huono siinä että yksin, ja sitten jos on vaan tämän Zoomin kautta, sitten mä vaan teen, ja sitten joku vaan ohjaa. Että jos siitä puuttuu se reflektointi, ja jos siitä puuttuu se mahdollisuus siihen niin kuin kyllä. yhdessä tekemiseen, niin mä huomaan, että sitten mä kyllä pitkästyn. Niin, joo, ja kyllä se Niin me on vaatii, luotu yhdessä tekemään, eikä sitä, että on, me vetäydytään jonnekin. Ei kukaan voi siellä pitkään hyvin. Se on harha. joo, kyllä, ja sitten just toi että niin kuin, se on helppoa jäädä semmoiseen, että sanotaan nyt, että joku vaikka, että no, että no niin, tämä on nyt sitten tätä, ja tämä on Tämä nyt on se tätä, kulma, joku ja muu tämä on niin kuin, määrittää sen. niin, niin että hei, kyseen, että onko näin, että Niin, tarviiko se olla näin, niin. että no mitä mä voin tehdä asialle itse, Mm, koska aina voi, ja sitten se kuitenkin se
koko ajattelu, tunteet, keho, kaikki tämä on yhdessä ja yhteydessä ja niin kuin vaikuttaa toinen toisiinsa. Silloin ehkä se palauttaminen siitä, että mikä mulle teki hyvää. Hmm, Että vaikka mä en nyt voi mennä se kuntosalille, että se ei nyt tee hyvää, mä oon kokeillut sen, mutta mitä asioita on, jotka tekee mulle hyvää, tai on tehnyt joskus, jotka just niin. teki mun kehon notkeeksi. Joo, Et mä huomasin itse nyt, mä olin tuolla, mulla on sellainen hyvän tekeväisyystyö, mä oon 14 vuotta ollut tuolla Korsossa, on ollut semmoinen iso konsertti, noiden Leijona-naiset, Vantaan komeetat, niin on järjestänyt tämmöisen ison konsertin, ollut siellä juontamassa, niin nyt kun mä laitan nyt korkkareita, mä laitan tuommoiset hopeanväriset tennarit. Ja mä joo. en tehnyt sitä siksi, että mä haluan olla jotenkin nuori, vaan mä olin palauttanut niiden harjoitusten avulla jonkun liikkuvuuden, jonkun tilan mun lantion selän alueelle, jossa oli tullut sitä liikkuvuutta myös jalkoihin. Se oli se iso jumppasali, kun se on valtavasti, sinne mahtuu satoja satoja ihmisiä, konsertti on aina loppuun myyty ja sitten Leijonat tekee hyvän tekeväisyyttä, antaa stipendejä ja vie Ukrainaan kaminoita ja ties mitä kaikkea, niin se on kauhean hieno niin kuin, tapahtuma. Niin mielellään sitä juoksee se oli ihana juosta sen koko jumppasalin poikki sinne lavalle. Niin, Mä ihan ihan. oikeasti tutkin sitä. Tämä ei ole sitä, että haluan nyt näyttää nuoremmalta. Mä oon Niin, ihan mielelläni just tämän ikäinen kuin mä oon. niin. Ja se Ja mä olin palauttanut jotain. Se ei tarkoita sitä, että nyt mä sitten pystyn juoksemaan ja lähden päästä lenkille. En mm. todellakaan pysty. Että mun pitää aina sen kävelyn ja kaiken kanssa, niin kuin, että mikä päivä on ja miten se ravinto vaikuttaa siihen, miten väsymys, se kuormitus vaikuttaa, oletko se nukkunut hyvin vai et. Kaikki ne vaikuttaa siihen, että pystyt sä ottaa niillä tennareilla sen Mm. ylimäärän. Siksi on ihana, kun ikäihmiset tanssivat. Kyllä, kyllä. Silloinhan on se. Just se, Joo, mikä mulle tekee hyvää. just näin. Löytää siitä siellä on sitä pientä liikettä koko ajan, aineenvaihdunta toimii ja siellä lähtee kuonaineet liikkeelle ja muistaa juoda ja sitten siellä on riittävästi hedelmiä, vihanneksia, tekee smoothieita ja opettelee tämmöisiä uusia asioita, jos ei niitä ole tehnyt. Ja Mm. sieltä yhtäkkiä tuleekin sitä elämänvoimaa. Että kun meitä Niin, määritetään ja nyt sulla on se joku lääkitys ja helposti annetaan, koska siellä se on ihan ymmärrettävää, että jos lääkärissä ei ole 10 minuuttia aikaa eikä ole edes sitä omaa lääkäriä, kun nykyään mm. ei ole, niin sitten siellä määritetään siihen jotenkin siihen, että me ollaan yhtäkkiä semmoinen niin kuin kanalauma siellä niin kuin omassa kopissa ja sitten niitä samoja asioita, kun nämä on tämän ikäisiä. Näille tipuille annetaan toni ja sitten tässä on tämmöinen lauma. Ja, että niin kuin erottuisi, että miten niin kuin me tarvitaan se yhteisyys ja yhdessä tekeminen, mutta miten sä oot yksilö sen, niin kuin sen yhteisön sisällä. Just niin, just niin. Löytää sen yksilöllisyyden, sen merkityksellisyyden, joka jokainen ihminen on tosi merkittävä. Siihen omaan ympäristöönsä ja kaikkeen. Sinä olet merkittävä, hyvä ihminen. Niin, kyllä. Minä olen merkittävä. Olemme yhdessä Joo, merkittäviä. Me voidaan yhdessä saada valtavasti aikaa. Niin kuin mä kyllä. kerron siitä konsertissa, että se on yksi konserttilippu, mutta sitten kun Joo. niitä on tuhat siellä lähestulkoon, Niin, niin pystytään tekemään ihan valtavasti asioita. Mun joo. konsertti, voisi ajatella näin, mun konserttilipulla, kun mä ostin tämän, mä saan kulttuurielämyksen, siellä on ollut kaikki Tapani kansasta lähtien ja Arja Korisevat ja nyt oli Jarkko Ahola, niin mä saan sen kulttuurielämyksen ja sitten yhtäkkiä Ukrainaan menee kamina. Mutta jos mä Mm. ostan sen kaminan täällä yksin, mulla ei välttämättä ole sitä kaminan rahaa, mutta nyt me yhdessä, niin ihan kuin mä olisin ostanut itse sen kaminan sinne. Niin, Ja se on niin. niin kuin ajattelu, Ja että sitten se raha, tunne, aika, kuormittavuus, kaikki, niin se on just niin kuin sanoit, että sanat on sanoja, mutta kun me laitetaan niille se sisältö. niin, ja Ja sitten se sitten, tunne yhdessä tekemisen, se oikeasti se yhteisöllisyys, että kyllähän se on nyt sitä, mihin meitä kovasti niin kuin myös jotenkin joo, taas palautetaan muistamaan sitä, joo, että mitä. ei vetäydytä sinne omaan, kun Niin, siellä on, niin kuin kun siellä on mukaturvallista. niinpä. Se on alikapasiteettia. Joo. Että Miten? siellä, missä maissa ei ole mitään turvaa, ei ole mitään sosiaaliturvaa, ei ole mitään niin kuin, Mm, muuta kuin se, että me sitten tehdään yhdessä, kun ikää tulee ja muuta. Että ei ole niitä eläkkeitä mm. ja sairasvakuutuksia ja korvauksia, niin ei ole varaa olla yksin. Ei ole varaa ja ei ole Ei varaa. ole varaa olla siihen alikapasiteettiin, niin kuin, että mä en ole Niin, käytössä semmoinen vääränlainen tyytyväisyys
onko se Niin, vääränlaista vai oikeanlaista, mutta sinua tarvitaan, minua tarvitaan, vaikka välillä tuntuu, että ei kukaan mua nyt joo. tarvii. Joo, ja se oma vastuu, oma osuus tavallaan on tehtävä sen oman terveytensä ja hyvinvointinsa eteen myöskin. Ja tämän kokonaisuuden, koska se taas sitten vaikuttaa ympäristöön, Mm. että miten voimassaan sitä sitten on ja pystyy niin kuin tavallaan välittämään sitten ympäristöönsä myöskin. Se Hei, muutos on, mitä? muutos on niin tärkeää. Niin, kyllä. Et ymmärtää sen, että se muutos on sinne hautaan asti. Koko ajan on mahdollisuus pieneen muutokseen. Koko ajan, ihan jatkuvasti se tapahtuu niin kuin väistämättäkin, ja sitten niitä tavallaan tietoisia valintoja, pieniä, ne voi olla tosi pieniä juttuja, mutta Mm. sitten kuitenkin se, että se niin kuin vie johonkin, se vie eteenpäin ja se tavallaan auttaa siinä myöskin luomaan Ja sitten sitä. aivothan ei ymmärrä, se on musta oli kauhean mielenkiintoista tuossa, kun opiskelin, niin aivot ei ymmärrä sanaa ei. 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 Niin, se niin kuin tilttaa. Mm, Niin. mm, Mutta jos sä sanot, että kun meilläkin vaativa työ on ja nuoria tuolla, jotka näyttelee ja on mukana ja saattaa tulla niin kuin tosi tunteita siitä, että ei musta tässä nyt, niin tämä on ihan kauheata tai se oma elämä, niin aivoille pitää sanoa, että ei pidä paikkaansa. mm, Pitää ohjastaa. Että se, kyllä. että mä huomasin, kun syksy tuli ja valo väheni, niin Mm, mulla on semmoinen ollut aina, kun mä oon paljon kantanut huolta, paljon asioita, tehnyt paljon asioita ja ollut vastuussa monesta asiasta ja ihmisestä ja yrityksestä ja kaikesta, niin mulla on semmoinen kehittynyt semmoinen aamuyön ahdistuksen tunnekaos. Ja mä huomasin, että kun valo väheni, niin mä taas rupesin heräämään ja mun mieli tuli niin kuin negatiiviseksi, huolestuneeksi ja vähän silleen herää silleen. Sitten mä oon, hetkinen, että tätä mä en kyllä nyt halua. Että tämä tulee vähän alitajunnan kautta sieltä, että siellä on niin kuin menneisyyden jäljet. Että mä niin kuin lähden uomakipittämään jotain uomaa, jota mä en itse halua, mutta kun se tapahtuu alitajunnan kautta unessa, niin sitten mä oonkin siellä. mm, Sitten mä okei, että mitäs mä oon syönyt, onko joku niin kuin, mitäs tässä on, mitä tämä tarkoittaa. Mä tajun, että valo on vähentynyt. Ja mä joo. mietin, mikä se mua nyt auttaa. Niin muistan oikein hyvin silloin, kun se nyt se rakas yritykseni, se on ollut mun elämääni, niin muistan niitä hankalia vuosia ja sitten sitä huolen määrää, niin kun se ei auta mitään, mutta sitten sä oot huolissasi, niin mä rupesin kiittämään. Mm, Tein kiitollisuustyötä niin silloin. Että mä otin konkreettisesti vaikka mun henkilökunnasta, niin jokaisen ihmisen sillä nimellä sen, mä, niin kuin, siinä mielessä siinä aamuyön tunteina ja kiitin mielessäni jostain konkreettisesti. Olipa se hieno asia, kun otit huomioon tai teit sen tai keksit tai kehitit tai mm, autoit tai toit tämmöisen asian. Jokaisessa ihmisessä on niin kuin niitä asioita, mikä niin kuin mahdollistaa tämän. Ja se oli ihana, mä en tiedä kuinka monennen ihmisen kohdalla jo oli, ja oliko jo perheessä ja naapureissa jo siinä lähellä. Niin sitten huomasi, että vaipui siihen semmoisen ihan levolliseen uneen. Että joo, aivoille olin niin kuin syöttänyt asioita, joista tulee sitä hyvän olon hormonia. just näin. Einsteinistahan sanottiin, että oliko se niin, että hän sata kertaa, ää, oliko se nyt päivän aikana vai oliko se jo peräti aamun aikana, sanoi kiitos. Eli No niin, se kiitoksen voimahan on valtava ja on. kyllä sen huomaa, että kun se on semmoinen päivittäinen rutiini tavallaan itselläkin, Mm. mutta siis semmoinen, niin kuinka se oikeasti, kun se on sydämestä lähtöisin, että se on todella semmoinen, joka lämmittää ja siitä tulee se ihana rauha ja todella semmoinen kiitollisuus tästä elämästä. Mm. Ja sitten se, niin kuin puhuttiin siinä alussa taas se, että onko se sana vaan vai tarkoittaako se jotain. Niin, Ja siksi se kyllä. helpottaa, jos tuntuu, että tämä on tänään mulle vaan sana. Tai Mm, jotenkin, tämä ei vie mihinkään, tämä on vaan hauki on kala, joo, hauki on kala, syönkö haukea. Että se on vaan, että se on jo heti, kun mä syön teenpä haukea, haukipullia tänään, se on jo konkreettista. Mutta mikä se on se kiitos, että jos se tuntuu siltä, että tämä on vaan sana, niin mm, sitä
kun se konkretisoituu, niin sitten se on energia. Kyllä. Ajattelet sitä toista ihmistä, sä lähetät jo sen hyvän viestin. Mm. Sä lähetät jo sen kiitoksen. Mä just eilen illalla, kun menin myöhemmin nukkumaan, niin ihan pikkusen silitin puolisoani ja mä sanoin, niin kuin mielessä sanoin jotain. Sitten mä sanoin vielä itselleen, tai niin kuin sanoin siinä ääneen, se, mielessäni, no se oli ihan kuin ääneen sano, mutta sanoin, että jos mä muistan, niin mä sanon sulle tämän huomenna aamulla, kun mä herään. En mä muistanut sanoa, nyt mä muistan, kun mä juttelen sun kanssa. No niin. Mutta Joo. niin miten siitä tuli hyvä mieli? Niin, Se leikki. niin. Ja Et sitten, meilläkin on usein se, että tahdon, tahdon, tahdon. Ja sitten toinen sanoo tahdon. Että on niinku, leikitellään. Että se, et ei niinku lokeroida ja päätetä, että no nyt tämä asia on mm, huonosti ja nyt meillä on niinku vaikeaa. Ja just se, niinku, että mä lokeroin, nyt mulla on, nyt on pimeätä, nyt tulee tämä masennus. Et nyt tilaa lähtee mun päästä, nyt mä oon niinku tää. Vaan se, että voiko siinä, olisiko mahdollisuus, mm, että se pimeä, pehmeä, jos se tila, tuskin tilaa hengittää ja tuleekin siellä pimeässä yhtäkkiä onkin niin kuin valtavasti tilaa niin kuin avaruudessa. aivan. Ja se, että kun kesällä on niin vaan hirveästi asioita ja on auringonlaskua ja nousua ja eläimiä ja kylmää sataa ja tuulee ja kaikkea tulee, niin mites jos ihan niin kuin siinä ikääntymisessä, jos tässä onkin se pysähdys ja se tila, joka on jotakin varten, Mm, niinpä. kuunnella hiljaisuutta hetken. Ja sitten mennä haravoimaan. Tehdään vähän Minä olen ainakin. kompostointia välillä ja Vähän tehdään. kompostointia. Miten mä haluan kysyä semmoisen kysymyksen sulta vielä, että miten ikä on vaikuttanut sun näyttelemiseen? Oi, hyvä kysymys. Tuntuu, että on niin kuin kapasiteettia siihen, ihan on niin kuin parhaimmillaan jotenkin niin kuin koko sen ajattelun, moniulotteisen ajattelun myötä, mutta myöskin se kyky palautumiseen, tunnistaa niitä kuormituksia Mm. ja myös sanottaa sille mielelle, että mitkä asiat on prioriteetteja jonkun näytelmän prosessin aikana. Mm. Mm. Muistan, kun aikanaan Pekka Laiho edesmennyt jo, muistan, hän on toistakymmentä vuotta mua vanhempi, about, muistan, että kun hänellä alkoi olla ikää, niin sanoin, että tämä vaan pahenee. Mm. No, mikä pahenee? Niin kuin ensi-ilta jännitys, pelko, ää, ehkä just kaikkia näitä sekoittuu niin kuin tarpeettomuuden ja onko riittävä, riitänkö minä. Ja Mm. tällaiset kokemukset, joka on Mm. sekin luonnollista, sekin on ikääntymistä, että ei minusta nyt enää tässä, mitä minä täällä enää. Mm. Mutta sehän on sitä, että ei pidä paikkaansa. Mm. Toi Mm. ei totta. Mm. Koska no sit se on, jos mä alan elää sitä elämää, mutta mun nautin kyllä, että, että kun olisi se, kun ei pysty kaikkea tekemään, mutta just sitä sisältöä, mitä meissä nyt on ikääntyessämme, että Mm. miten meistä on sille nuorelle. Että jotenkin ajattelin joskus, että niin, että silloin kun elämä oli toisenlaista ja oltiin siinä nuorten kanssa, asuttiin samassa pihapiirissä, isovanhemmat hoiti niitä lapsia. Nyt kun me ollaan niin eriydytty, että meillä ei ole enää merkitystä, mutta itsehän me määritetään se merkitys, annetaan Mm. itsellemme. Ja sit niitä asioita tulee. Mutta jos mä Mm. haluan vetäytyä ja kokea sitä merkityksettömyyttä tai se, että no ei kukaan nyt enää mua haluaa 60-vuotiaana mihinkään, niin en mä voi ajatella noin, vaan Mm. se sisältö on se asia. Niin nyt Mm. siellä Komteatterissa tehdään 7 tarinaa häpeästä, jossa päähenkilönä on se nuori tyttö. Mutta mä oon niinku sen tuo nuori nainen, mutta mä oon sen 3 sukupolven se isoäiti. Sä oot aika Koko räväkkä sen isoäiti. isoäidin, niin se on ihan kauheasti. Se on ihan mahdoton. Ja jopa elän sellaista elämää siinä, kun usein leimataan miehiä, jotka
niin kuin alkoholisti. Tämä Joo. kirjailija, joka on kirjoittanut, islantilainen kirjoittaja, sanoi, että se on niin kuin hänen isoäitinsä, että se oli olympiatason alkoholisti. Niin se Okei. itsehyyden määrä, niin Niin. kuin, mikä voi olla, niin on se aika hurjaa, että sä pääset tekemään tuommoista. Ja Joo. sitten kun siinä on vielä satua ja sellaista, että sit hän tulee vielä kuolemansa jälkeenkin enkelinä ohjaamaan asioita. Niin mutta se on kyllä kiva vaihe, se enkelivaihe mun roolihenkilölläni, koska just tuossa ystäväni Mikko Huitti kävi katsomassa esityksen, sanoi, että minä haluan kyllä kuolla, jos on tommosia. Mutta se on aika ravisuttavakin tavallaan. Mä kävin katsomassa sen ja musta se oli oikeasti tosi niin kuin, aika monitahoinen näytelmä ja vahva ja koskettavakin. Ja siinä oli monenlaisia juttuja, mutta jotenkin sekin, että se on tietyllä lailla myöskin, kuinka helposti meillä tavallaan on niitä stereotypioita, että millainen esimerkiksi se Mm. isoäiti on, mikä se Niin, isoäidin rooli on. Ja sitten sieltä tuleekin se lievästi tai enemmän ja vähemmän joo, alkoholisoitunut niin, niin, ja vähemmän räväkkä. kiva Niin, tyyppi. Mutta niin, sitten, niin että kun etäältä katsoo, niin kuin joskus katsoo jonkun toilailuja, niin ihana kun toi ei niin kuin, ole mun elämää. Mutta joo, sitten se joo, perheenjäsen, joka katsoo sitä puolisoaan tai isoisänsä tai isänsä, niin hohhoijaa. Se suhde joo, on ihan erilainen. Että joo, siinä on tämmöisessä häpeää, että minkälaista häpeää me kannetaan joo, esimerkiksi tähän ikään, että tässä iässä me ollaan jo vastuussa, puhuit siitä omavastuullisuudesta, että me ollaan jo velvollisia niin kuin mm, käsittelemään ja poistamaan semmoista häpeätä niin kuin kyllä, omasta elämästä, joka haittaa kontaktia tai niin kuin niitä mahdollisia hyviä suhteita. Mitä se kyllä. taas tarkoittaa, niin siinä Niin. onkin sarkaa riittää tämän. Sarkaa riittää ja siis siinähän tämä elämä on äärettömän mielenkiintoista, että tämä oppiminen ei Mm. lopu koskaan Ei lopu. ja aina on niin kuin varaa kasvaa ja kehittyä ja se on vaan niin kuin siitä omasta tahdosta kiinni myöskin, että kuinka paljon, mutta töitä se vaatii itsensä kanssa, että Joo. eipä ne niin kuin asiat ihan Opiskelua. tolleen vaan niin kuin tapahdu. Niin. Opiskelu ja oppiminen, että siinä on Mm. 3 eri vaihetta, Joo. että Mitä, kehittyy. mitä muuta sulla on nyt? Meneekö toi 7 tarinaa häpeästä? Meneekö se tähän syksyyn vielä vai Se jatkuuko se? menee 14.12. on sitten, ja sitten me mennään tekemään hurjaa semmoista, osa saattaa muistaa semmoisen, myös nyt kauhuleffa on, mutta aika piinaava Misery, jossa esitän Annie Wilkinsia, jossa hän on ykkösfani Mhm. kirjailijalle, jota esittää Reidar Malmgren, ja mennään tekemään Seinäjoelle. Oh, Mennään okei. siellä vastakappaleina, siellä on upeita musikaaleja, upeita ison näyttämön Joo, teoksia, niin sitten se tarvii pienelle näyttämölle vastakappaleen ja joo. on aika Ihan. oma Oletteko te haaste. näytellyt yhdessä ennen? Me ollaan paljon näytelty Joo, silloin jo joo. ihan Okei. alusta lähtien tehty Okei. vaelluksen ja ollut kesäteattereissa Joo, ja oikein niin kuin ihan, että Reedarhan kirjoitti sitten tämän näkymättömän naisen Pasi Lampelan kanssa ja jonka Markus Järvenpää ohjasi, niin sehän oli just tämän konkurssin jälkeen. Mä ajattelin, että apua mä en pysty tekemään sitä. Mä huomasin, että minähän pystyn olemaan näyttämöllä. Että sitten se mm. väsymys tuli vähän myöhemmin. Joo. Mutta Mutta sulla on kirja ihan myöskin elämäkertaa on tulossa. elämänkerta on tulossa ensi vuoden puolella. Annina Holmberg kirjoittaa sen. Kalle ja Ritva Holmberg, mun vanha työohjaajani ja Ritva Holmberg, joka oli ihan ystävä sitten, tehtiin hänen kanssa vuosia töitä. Joo. Että tuntui vieraalta se ajatus vuosia jo, ja se on pyytänyt sitä, mutta tuntui vieraalta, mutta että tämä on just sitä ikääntymistä, jolloin sitten Mm. uskaltaa seisoa, että mähän olin muuten näihin salattuihin elämiin, Aa. joka siis voi ajatella, että mitä toi nyt sieltä, ahaa, sille ei ole töitä, mutta se oli se, että tämän uupumuksen jälkeen, niin mä niin kuin laitoin kentälle viestin, että hei, mä oon kyllä käytettävissä, nyt mun pitää päästä niin kuin työhön niin kuin kaikkeen Niin, tekemiseen kiinni. Ja se niin, oli kauhean mainio keikka. Esko Kovero tietysti, joka esittää sitä Ismoa, on vanha kollegani, jonka kanssa ollaan yhdessä tehty töitä, niin tavallaan hänen kanssa semmoinen. Ja oli ihana, niin kuin, vaikka se on aikamoinen tehdas ja siellä on monta ohjaajaryhmää ja tiimiä, ja me ei oltu niin kuin siellä tavallaan siellä varsinaisessa salkkareiden maailmassa, mm. niin tämä on just sitä, että hei, mä oon sen ikäinen, että tässä vaiheessa onpa
Onpa kiva mennä katsomaan. Mm. Ja ammattitaitoisia, ihania ihmisiä, kiva rupeama ja mahtava kokemus, jossa tarvitaan sitä mun ammattitaitoa. Mm. Ja Mm. sitähän on. Onko Vuosi. joku, onks joku semmoinen unelmien rooli, mitä sä vielä haluat tehdä? Sitä on vuosikymmeniä kysytty ja mä en Onko? oikein vastata siihen. Et silloin kun on tehnyt aikanaan on tehnyt Bygmalion, joka on My Fair Ladyn, se tavallaan se alkuperäinen, joka on se musikaaliversio. Siellä on Kuka pelkää Virginia Woolfia, saanut Martan roolin, on saanut tehdä. Lady Macbethin on tehnyt, Syyssonaatin, Charlotten on tehnyt, ne on kaikki unelmien rooleja. Pienemmät roolit, ei niin merkittäviä klassikoita, ne on ollut niin kuin ihan unelma tehdä. Että niin Mm. kuin roolista toiseen kiinnostavia henkilöitä, oppinut itse valtavasti niiltä roolihahmoilta, outoja asioita, oppinut ymmärtää ihmistä ja maailmaa ja ympäristöä myös niiden roolien kautta. Ja sehän on kulttuurin tehtävä, että me Mm. peilataan itsemme kautta ja sit suhteessa yleisöön. Ja se on se kulttuurin iso, iso tehtävä. Mm. Kaikki on kulttuuria. Mm. No, entä muuten elämässä? Mistä sä vielä unelmoit? Mitä sä mikä on sun On mummon? aika sellaisissa varmaan pienissä asioissa, että ehkä niitä ei aina uskalla sanoa ääneen tässä iässä, että ei ala määrittämään ketään, mutta on niissä pienissä arkisissa asioissa tai jossain sä haluat jonkun kesämökille jonkun muuratun takan, joka oikeasti toimii, niin siinä voi olla joku unelma, että ai tän mä haluan tämän keittiön nyt kyllä laittaa sen tapetin ja sitten mä haluaisin tämmöisiä. Mutta ne Mm. vaatii usein sit niinku myöskin pääomaa, että Mm. Joo. ettei sitten masennu niihin omiin unelmiinsa. Ja sitten kyllä toki niin kuin nyt siis mun unelma on myöskin se, että koska mä oon niin Metod-putkiston, Maria Putkiston koulutuksessa, niin kyllä mä haluan palautumisen valmentaja, musta tulee jossain vaiheessa, ja nämä Mm. kasvoklinikan MD, niin kuin luonnollisen kasvojen kohotuksen ohjelmissa, jossa omin käsin mennään sinne Voidaanko tehdä joku, kasvoihin. joku jumppa? Kaikki tämmöiset niin kuin kasvojen niin kuin kosketukset, että aamulla kun pesee kasvot ja tuntee ja tunnistelee, niin nämä on aina ihan hyviä. Tässä on tämmöinen, että hyvin niin kuin pehmeillä otteilla vähän niin kuin ylöspäin suuntaa, että muistuttaa, että tämä on iholihas, joka meillä on, tämä platysma, niin se on lihas. Et kun meillä Mm. on lihas, niin siinä on se iho ja sitten sen alla on se lihas, mutta tämä alue on lihasta. Ja sitten Mm. meillä on nämä, niin kuin nämä ilmelihakset, jotka on kehittynyt myöhemmin. Sitten meillä on nämä purulihakset, jotka kohottaa, niin kuin hymyn kohottaa posket ja posket kohottaa nämä ohimolihakset. Niin me tehdään sitten tämmöistä, niin kuin lähdetään, otetaan se niskan kohotus, se on Otetaan. kaikille Joo, se on tosi hyvä. tärkeä. Niin ajatellaan se pään keskeltä tänne kurkun päähän ja sieltä ihan sinne häntäluun, että sä istut niin kuin jalat on kuin raiteilla. Ja, ja se pään asento on tosi tärkeä, että siellä päässähän on se meidän terveys. Ja nyt me laitetaan toinen käsi tähän otsalle ja toinen tänne takaraivoon. Ja sinne, kun se niska loppuu ja pää alkaa, niin siinä on se kohta. Ja nyt vähän kohotetaan, painetaan aika lempeästi vähän enemmän sitä takaraivon puolta ja sitten otsaa ja kohota, liuuta ylöspäin sitä pään kuorta myöten ja asteittain vapauta käden. Ja sä tunnistat, kun sä tunnet ja tunnistat, miltä se tuntuu, kun sä kohotit sitä päätä ja sitten vaihdetaan toiselle puolelle. Toinen käsi sinne niskaan, kohota vähän sitä niskan takaraivoa, otat otsalle kämmenen ja purista asteittain, ei liian kovaa, niin että sä voit tunnistaa. Ja nyt kun sä tunnistat sen pään muodon, otsan, takaraivon, niin pään sivut, meepä sinne silmillä sinne pään keskelle. Ja sieltä kun sä
kohotat lempeästi, niin sä huomaat, että se on helpompaa, kun sun silmät menee sinne vähän kesken. Taas vapaa. Ja nyt me voitaisiin laittaa nämä käden kannat tänne. Otetaan, että saa tilaa tänne kainaloihin. Ei kuitenkaan nosteta olka, olkapäitä. Ja otetaan nämä käden kannat tähän ohimoille. Ja täällä on nyt ne purulihakset. Jos me pikkusen avataan suuta, pikkusen puristetaan, mutta ei vielä liikaa. Ja sä huomaat, että ne purulihakset vaikuttaa sinne sun leuka, avaa vähän leukaa, mutta hymyile vähän samalla. Että se ei putoa näin, vaan näin. Se avautuu ja nyt vähän puristat ja kohotat niitä ohimoita. Anna niskan ja selkärangan roikkua vapaasti. Tulee ihan tämmöinen huokaisu. Sitten voit laittaa sormet sinne ihan päälaihin. On myös se päälaki. Tänne päin. Sitten tätä voi tehdä. Sitten voi tietysti vielä niin kuin ottaa semmoisen, laittaa nesteet kulkemaan täällä. Pyöritä pikkusen tämän niskan takana ihan pehmeästi, niin kuin se olisi höyhen se sun takara ja se niska. Ja sitten liuutat sormilla tosi pehmeästi kaulaa pitkin tähän solisluille ja pysäy. Nyt tulee se tarve hengittää. Ja tehdään se uudestaan. Ja tässä kun se pysäys on tosi tärkeä, kun otetaan se ihan pehmeästi. Tässä on meidän isot lymfakanavat kahta puolta kaulaa. Ja liuutat kaulaa pitkin. Ja pysäytät. Kun sä pysäytät, niin se on taas aivoille viesti. Että ai jaa, okei, nyt annetaan virrata. Ja se lymfakierto on ihan tästä. Voi tehdä, että tämä on niin kuin hevosenkenkä sivellys. Aina vähän pysäyt. Tässä on se pause, tässä on se Mm. ei-tekemisen hetki. Ja sieltä lähtee semmoinen limsapullollinen nestettä. Täällä on tämmöisiä, niin kuin, tämä alue, joka helposti, tämä solisluun, tässä vieressä, tämä on niin kuin pehmeä, sen huomaa, että aha, nyt siellä on nestettä kerätä. Niin sitä voi niin kuin hellästi Niin puhua. muuten on. Joo. Ja Mm. silloin kun on stressiä ja vähän, niin se huomaa, että aha, nyt se on vähän tolle pullolla. Ja siihen vaikuttaa sitten, että ihan kaikki. Niin Se on kuin se ihan... syöminen ja nukkumattomuus ja myöskin se Mm. liikkumattomuus. Ja sitten se muuttuu aina päivän myötä. Ja sitten nämä tämmöiset pehmeät otteet, että me niin kuin kannustetaan sitä, palautetaan sitä ajatusta, että silloin kun me ollaan oltu nuoria ja kauniita, niin miltä se ihanaa. Niin se on Ylöspäin, se ylöspäin. mieli. Niin. Ihana, kiitos. Siis ihana, että niinku oikeasti taas muistutus, että kuinka pienellä ja Mm. lempeällä ja hellällä kosketuksella ja sitten kuitenkin just se, ja se pysähtymisen voima, joka tuntui todella niin kuin voimalliselta toi, että Käsissä on, että meillä on, että aina kun menee sinne kasvojen alle, tietysti kädet pitää olla puhtaat ja vähän niin kuin lämmittää niitä. mm, Sieltä niin kuin se tuntoelimen kautta, että täällä on valtavasti niitä mitä ne on, mitä reseptoreita, mitä ne on nimeltään, mutta että se jotain. menee sitä kautta, se menee se informaatio myös sinne aivoihin. Että Joo. meillä on tämmöisiä Joo. pistelinjauksia, siellä sitten mennään todella syvälle ja Joo. Ja moneen sit, kerrokseen. Ja joo. Ja sitten mennään ylipäätään tämä, että koskettelee, niin siis Joo, että tulee se turva. Et silloinhan mm, tulee taas se, että keho on turvassa, joo, kaikki on hyvin tässä hetkessä, mä oon joo. läsnä tässä hetkessä ja Että kaikki. pääsee sinne terveen järjen pisteelle, että on että sormi vaikka tonne, että silloin jos pitää vähän miettiä ja tuntuu, että aivo keskittyminen on hajanaista, niin laittaa yhden sormen tonne sinne takaraivolle ja yksi sormi tähän otsalle. Ja sitten silmät kiinni ja liuutat niitä silmiä sinne keskelle päähän, korvien väliin. Ja hengitä rauhallisesti. Niin siellä on semmoinen niin kuin se primaari keskittyminen, se otsan takana. Wow. Huomasit? Yes. Eikö se ole ihana? Tämä on siis mahtavaa. Joo,
ihan niin kuin pienellä. Sitten lähdetään, mennään korviin. Ja se on, Maria on kehittänyt, se on suomalainen metodi ja menetelmä. Mm, Hän on kehittänyt tätä 40 vuotta. ihan uskomaton. Ja, Aivan ja uskomaton. ihan siltä omalta niin kuin pohjalta, että tervetuloa heimoon. Kyllä, tämä oli kyllä, Joo. kyllä Se, todellakin joo. ihana. Hei, kiitos tuhannesti. Tämä oli mahtava keskustelu ja Kiitos. kiitos Joo. näistä hyvistä käytännön tällaisista kosketteluista ja Joo. keskittymisharjoituksista. Ja onko jotain vielä, mitä haluat lopuksi vielä sanoa? Jotain viisasta? Tai Viisaudesta mä en tiedä, mutta sellainen niin kuin siitä omasta sillä lempeästi huolehtii itsestään, että Hmm. et, et tulla mukaan ja mennä mukaan toisten sinne, mikä tuntuu itsellekin hyvältä ja päivittäin. Me ikääntyessä me tarvitaan niin kuin sitä liikettä ihan oikeasti päivittäin, nesteytystä päivittäin. Me tarvitaan juureksia, vihanneksia, hedelmiä. Otetaan välillä banaania, jos on niin kuin, että no ei ole syönyt oikein, niin aina joku tuommoinen hedelmä. Ja Hmm. huolehtia siitä, niin kuin, ajatella, että meidän maksa ja sydän ja meidän sisäelimet pitää meistä huolta, niin autetaan, annetaan itselle se mahdollisuus. Kiitos, Satu. Kiitos. Kiitos kaikille. Ihanaa, kun Olisi olit. ihana kuulla kaikkia ihmisiä, jotka niin kuin, lähtee siihen resonointiin. Joo, Se joo, tärkeää. toivotaan. Kutsumme antamaan palautetta Niin just, että videon alle ja miltä tuntuu ja muutenkin. mitä herättää. Että se on niin Mm, tosi tärkeää, minkälaisia kyllä, ajatuksia herää. Et just mä niin. saan usein tuonne Instagramissa, niin ihmiset saadaan jotain asiaa niin kuin nostaa esille. Niin se on kauhean kiva kuulla, minkälaisia ajatuksia se herättää. On, kyllä. Tosi, ja se on tärkeää. Ja sekin on osa sitä yhteisöllisyyttä, sitä vuorovaikutteisuutta ja Joo, sitä, mitä me tarvitaan. Että me joo. jaetaan niitä Sanotetaan tuntemuksia. niitä asioita. Otetaan se Niin, oma niin kuin vastuu siitä omasta mielestä ja siitä, että uskaltaa sanottaa. just. Vaikka Mahtavaa. joku on vähän eri mieltä, niin ei se haittaa. Ei se haittaa, aina saa olla. Niin. Joo. Ja ensi kerralla jatketaan taas podcastia jonkun mielenkiintoisen kanssa silloinkin. Palataan, moikka! Kiitos.